mistä se johtuu, että siinä oli keskisuomalainen saanut kaikki melkein paikan? Onko se niin hyvät välit laatikaa vai mikä siinä? Hyvät juhlat. Hyvät juhlat. Niin sä otit kantaakin siellä lehdistöön. Pikkusen kantaa, mutta ei mitenkään suuremmin kuitenkin. Eikö se ollut vähän semmoisella puolihuumorilla esitetty kannanotto? No eihän tuommoisessa juhlassa voi oikein ihan täysin vakava olla. Niin. Niin katsojat, tervetuloa nyt tähän iltayön hetkeen. Tiesittekö, että ulkona on melkein täysi kuu? Sanotaan, että yöllä viesti ja ääni kuuluu paremmin ja sellaiset herkemmät viestit. Vieraani on Paavo. Paavo Lipponen, tervetuloa. Kiitos. Se on melkein täysi kuu. Oletko muuten kuuhullu? No en nyt ole, mutta kyllä sitä vaan tuijottaa sitä täysikuuta. Ei sille voi mitään. Huomasitte muuten tänään, että se oli melkein täysi. Kyllä se on. Tänään oli kaunis päivä. Keväinen. Jäniksen jälki ja lumessa ja aurinko paistui. Sellainen kesärannan buddha niin kuin sinä, niin sulla on mahdollisuus siinä tarkkailla sitä. Mitä, jos mennään sitten ihan niihin teemoihin, joita ajattelin puhua kanssasi, niin mitkä asiat sinua tänä päivänä nyppivät, raastavat, minkä tyyppiset? No, tässä hommassa ei oikein ole varaa siihen, että antaa asioiden raastaa kovin kauheasti. Pitää olla sen verran panssaria, mutta oma saamattomuus. Oi luoja. Sä melkein vastasit siihen, kun ajattelin kysyä, että mitkä on ne keinot, joilla sä suojaudut. Eli se on sun panssari. Mikä sun panssari on? Olen mä nähnyt joskus julkisuudessa ja vähän privaatistikin niin, että suu kuivaa, kun katsoo, miten sinä käyttäydyt. No sitä tietysti miettii, että tuleeko sen kaltaiseksi kuin mikä kuva julkisuudessa yritetään antaa. Eli että on kauhean jäyhä ja yksitotinen ja niin poispäin. Siitähän tietysti helposti tulee sellainen panssari sitten. Se on aika jännä juttu, kun katsoo jotain iltalypsyäkin. Yleensä jo iltalypsyä, niin sä oot kyllä hyvin kuuluisia legendaarisia kohtauksia. Siellä sosiaali- ja terveysministeriä potkiskelee. Mäkin tässä odotan, että milloin sä potkiskelet, kun nämä tuolit on tässä näin lähekkäin. Vähän liian mutta iso kenkä siihen. Mutta sitten ihan vakavasti arvoihin. Se, että mulla on punainen kävelypuku, ei tarkoita sitä, että puhuttaisiin sun poliittisista arvoista, vaan muista. Millaisia arvoja sinulla on? No, työväenliikkeen arvo. Minähän sanoin, tasa-arvo. Ai ja joo. Sitä pitäisi yrittää myöskin toteuttaa, ja se ei ole aina niin helppoa. Niin, tämä on aika mielenkiintoinen asia, kun olet pääministeri, jota sanaa ajattelin, että käyttää, ja sä puhut tasa-arvosta. Onko käynyt niin, että kuitenkin sun ympärillä on semmoinen tietynlainen hybris tai semmoinen ihmiset pitävät huolta sinusta niin paljon, että sä välillä olet hyvin epätasa-arvoinen? Onko niin vai ei? No tietenkin on semmoisia tilanteita, joissa täytyy käyttää sitä päätösvaltaa, mikä on, ja odotetaan, että tekee ratkaisuja ja ottaa niistä vastuun. Että se arvo, mitä minä pidän korkealla, on se, että uskaltaa ottaa vastuuta. Eli politiikassa on myös paljon niitä, jotka ikään kuin, että kyllähän minä, mutta kun nuo toiset. Eli tässä tuli kaksi. Tasa-arvo ja otat vastuun. Mitä muita arvoja sinulla on? Ja nyt mä ajattelen ihan muuta kuin sun nuo työt. Tietenkin läheisiä. Läheisistä on pidettävä huolta tai heitä muistettava, ja sen sitä voisi tehdä enemmänkin. Sä apat nyt kyllä mut kysymään, että ketkä sun läheisiä on. No perhe tietenkin. Onko siinä semmoinen vaara joskus, kun pitää läheisistä huolen, että se oman sielun huolenpito jää vähän vähemmälle? Minä olen perheen vanhin lapsi ja siinä on tietysti oppinut jo ajattelemaan muita. Eli se on ollut hyvä koulu aikanaan. Minun on pakko sanoa, että onko se pelkästään hyvä koulu, että on oppinut ajattelemaan muita?
Onko siellä ihan musta ja tyhjää sun sisällä? No, siis itse en minä tarkoita sitä, että olisin kauhean epäitsekäs, vaan voin kyllä olla sitäkin, olla hyvin itsekäs myös. Missä asioissa? Kolmannen asteen kuulostus. Omassa mukavuudessa ja mukavuuden halussa ja siinä, että aina en tarpeeksi ajattele muita ihmisiä lähimpiä. Mutta eikö se mukavuuden halu ja se itsekkyys ole toisaalta semmoinen täysin välttämätön tietyllä tavalla, jotta sinä pidät kasassa kokonaisuuden nimeltä Paavo Lipponen tuossa kaikessa revityksessä? Hallituksen sisällä ja ulkopuolella ja ikävä lehdistä ja surkea televisio, kaikki nämä. Näitä jos koko ajan ajattelee, niin silloin pitää jättää nämä hommat. Kummasta sä puhuit itestäs vai minusta? On hyviäkin ohjelmia. Mutta ihan vakavasti tämä itse huolehtii. Kyllä sitä tarvitsee sitten tietysti yksinäisyyttä siinä mielessä pitää koota itseään tässä hommassa. Se, minkä mä oon ymmärtänyt sinusta, on se, että sä oot tämmönen, mulla on käytetty kahta sanaa, tämmönen kesärannan yksinäinen tai tämmönen Hakaniemen buddha. Eli jos ajattelet elämääsi, niin vielä tarkemmin tuosta yksinäisyydestä, millainen elämäntapa toisaalta, pääsetkö siihen yleensä? Kyllä siihen. Siihen pääsee, kesärannassa pääsee, mutta sitä voi olla yksin isossakin porukassa. Niin, sitä voi. Tietenkin tämä on sellainen homma, jossa joutuu tekemään ratkaisuja yksin ja sitten niitä hautomaan ja niistä pääsemään yli. Ennen kaikkea henkilökysymykset on hyvin vaikeita ja minä olen joutunut tekemään sellaisia ratkaisuja, joita olen sitten joutunut todella niistä toipumaan. Mä luulen, että sä oot nimenomaan ihmisen semmoinen tietyllä tavalla hautoja. Pitää paikkansa. Mm. Siis ihan positiivisessa ja toisaalta negatiivissakin. Pitäisi saada ikään kuin systeemistään ulos asioita paljon enemmän. Mutta eikö se yksinäisyys toisaalta, niin se on ihan upea juttu? Mä ajattelen omaa työtäni, niin siis tässä mä nyt rupeaa niin puhumaan itsestäni vähitellen, pääsen varsinaiseen asiaan. Niin eikö se ole ihan, sehän on parhaimman rakastettu se tapaaminen, mun mielestä. No se menee ehkä jo aika pitkälle, mutta... No miten niin pitkälle? Mutta minä ainakin pidän siitä, että kokoaa ajatuksia ja löytää jotakin uusia ideoita. Ja tietysti lukeminen ja sitten... Taiteen harrastaminen on sitä, joka vahvistaa ihmistä. Minulle rakennustaide on läheinen. Joo, mä kuulin, kun mä vähän selvittelin tuota sinun harrastuskategoriaasi, niin kuulin Ilta-Sanomien päätoimittajalta, että sinä olet erikoistunut barokkikirkkojen, niin kuin olet esimerkiksi Roomassa katsellut niitä. Mistä se tulee muuten ihan tähän? Ei ajatellut kysyä, mutta pakko kysyä. Klassisessa arkkitehtuurissa on, siinähän pyritään täydellisyyteen, sellaiseen antiikista jo lähteviin suhteisiin. Ja kirkothan ovat myöskin hiljaisia paikkoja. Olen kerran ollut aivan yksin eräässä kirkossa Torinossa. Se on kyllä suuri barokkikirkko. Se on mahtava tunne. Onko se niin kuin, kun sanoit, että niissä pyritään täydellisyyteen, niin onko siinä vähän se, että käymällä tämmöisissä kirkoissa niin tälle raadolliselle ja repivälle ja epätäydelliselle elämällesi huomaatko, kun mä raamitan sen? Näinkin voi sanoa kyllä. Pakko muuten kysyä, ajattelin kysyä myös sitä, että tässä maailmassa, kun sä tämän maan päällä kuljet, että on joku korkeampi voima olemassa, paitsi tietysti sosiaalidemokraattien puolueelimet. Oliko se nyt Jakob Söderman, joka sanoi, että katsokaa nyt auringonlaskua, että tätä ei varmaan kunnallisjärjestön päätöksellä ole saatu aikaan. Että olen kyllä hyvin, hyvin pidättyväinen puhumaan mistään tällaista
henkilökohtaisesta uskosta. Joku sinut tänne maan päälle toi. Nämä ovat hyvin, hyvin yksityisiä asioita, että mä en halua, koska helposti syntyy sitten sellainen ajatus, että nyt se rupeaa tuotakin jo julistamaan, kun työttömyyttä ei ole saatu puolitettua. Sä olet ilmiselvästi muuten saanut vamman sielullesi julkisuudesta, että tuossa tuli ennen tätä tämmöinen psykiatrielokuva, että ilmiselvästi olet saanut vamman. Mut mennään en mä näin ole saanut vammaa, vaan minusta ei pidä antaa periksi kaikenlaiselle. Vouhotukselle. Niin, ja kaikenlaiselle kohtelulle. Ja minusta voi tarvittaessa osoittaa ylenkatsettakin, jos niikseen tulee. Tiedätkö mitä? Mä voisin sanoa ihan samalla lailla. ei sun suhteen, vaan muuten ihan totta, kun puhutaan tästä demokratiasta. Mutta mennään noihin sun piirteisiin, ja tämä käy hirveän hyvin siihen. Eli kuinka vahva tahtoihminen sinä omasta mielestäsi olet? Näyttöjä on. No, mä en puhu nyt näistä on ihmisiä, joiden mielestä mä olen aivan kykenemätön tekemään päätöksiä. Mutta kun tarvitaan, niin tietysti silloin täytyy ratkaisuja tehdä. Ja siis sulla ei ole mitään. Pitää olla sellaisiakin tilanteita, joissa yksinkertaisesti pitää vain istua ja olla kärsivällinen. Sitä tässä tehtävässä tarvitaan enemmän kuin ehkä missään muussa. Minä en pyytänyt sinua tänne pääministerinä. Mä pyysin sut Paavo Lipposen ja kysyn jatkokysymyksen tähän samaan. Kuinka vahva tahtoihminen sinä olet? Ajatellen sinua itseäsi, sinun elämää, koko sitä, mitä kaikkea on. No elämässä tietysti, tai ainakin minä olen kokenut, että asiat monta kertaa tapahtuvat, että ei niihin itse voi sillä tavalla välttämättä vaikuttaa. Mitenkä se oli Tommy Tabermanin runossa sanotaan, että hiipii kuin käärme ruohikossa. Että tulee yllätyksiä. Ei niihin aina voi valmistautua. Tuosta voisi melkein sanoa, että onko niin sitten, että kaikki, jos ajattelet elämääsi, ei ole sinun vapaan tahtosi alla, vaan osa on, puhutaan kohtalosta. Uskotko siihen? Kyllä, sitä voi kohtaloksikin sanoa. Ei sille tarvitse täysin alistua, että kyllä omakin tahto sitten voi vaikuttaa. Entä sitten semmoinen asia, että kuinka paljon sulla on unelmia? Eikä mitään hallituksesta, eikä sosiaalidemokraateista, muuten minä kannan sut ulos täältä. Ihan totta, kuinka paljon sulla on unelmia? Ihmisenä, miehenä, Paavo Lipponen. No ei puhuta välttämättä sosiaalidemokratiasta eikä hallituksesta, mutta tietenkin siinä, että saa jotakin aikaan elämässään. Se on jonkinlainen unelma. Onko voi sitten lähteä joskus eläkkeelle tekemään jotain sellaista, josta todella pitää, eli vaikkapa niitä kirkkoja katsomaan. Ajattele, miten traagista, kun sanot noin. Se on tietyllä tavalla, vaikka sä hymyilet, niin se on traagista siinä mielessä, että sitten tulee sellainen kuva, että välttämättä, niin kuin on näkynytkin julkisuudessa, että aikaa jo ei pidä siitä, mitä sä teet. Eli unelma tulee sitten ehkä joskus myöhemmin. Mutta ihmisen elämä on tässä ja nyt. Ei se vaan voi ajatella, että kun minä pääsen tästä pääministeriä, kun mä saan nämä sotkut hoidettua, niin sitten minä luen runoja. Se on kyllä totta. Kyllä tässä kyllä pitäisi välillä ladata itseään. Sitä kyllä tarvitsee. Mä oon 47-vuotias nainen ja sä oot 53-vuotias mies. Ja tuommoisten länsimaisten tutkimusten mukaan meillä on, jos ei nyt ihan tuosta kulaheta, niin elinaikaa vielä semmoinen 20-30 vuotta, mutta se on kuitenkin pääosan takana. Ajatteletko koskaan sitä? Kyllä, sekin tulee mieleen näillä lukemilla. Minkälaisena hetkinä? Mutta ei pidä antaa periksi. Minkälaisena hetkinä se tulee mieleen? No, silloin kun on väsynyt ja huomaa, että ei ole ihan se sama vesipalloilija, mikä oli ennen. Niin, koska se tietyllä tavalla se jaksaminen niin kuin
se hidastuu tässä vaan. Mä vaihdan puheenajat, että onko joku ukko ja ämmä kerho täällä. Eli menen siihen asiaan. Niin, mutta voi, kyllä siihen voi, todella voi vaikuttaa. Ja aivan siis pitämällä yllä fyysistä kuntoa ja sillä tavoin, että minä käyn tuolla uimahallissa niin, ja mä näen sen, että siellä on yksi hyvä 70-vuotias uintikaveri, joka on todella hyvässä kunnossa. Sitten minä käyn nyt miesten puolella. Uinti on hirveän tehokas. Että siellä, kyllä sitä voi. Se fyysinen kunto on tietysti tärkeää, mutta mä nyt jotenkin on sablunoinut. Se vaikuttaa henkiseen. Niin se vaikuttaa, kyllä mä sen tiedän myöskin. Mutta mä oon niin ajatellut ja ottanut sut tämmöisenä, Paavo, paljon olet haltijaksi pantu, miten hoidat oman sielusi? No se mulla on vähän semmoinen ajattelu, mä oon huolissaan susta. Ei ole aihetta, kyllä se. Sehän on tietenkin, että minä puhun taas tästä työstä. Niin, minäkin. Että tässä on ja velvollisuus muusta. Ei vain itselleen, vaan myös muille pitää itseään kunnossa. Jos ei siihen pysty, niin sitten pitää lähteä. Sehän on tämä sun uintis eri vaiheessa päässyt julkisuuteen. Milloin sä oot uinut aamu-tv:ssä, milloin sua on löydetty uimahallista dramaattisen itsenäispäivän juhlien jälkeen. Että se on näköjään tämmöinen, sä et saa sielläkään uida rauhassa, että sielläkään. Kyllä siellä saa. Oikein mukava käydä. Tuo svulli on todella hyvä, niin kuin me todettiin. Mutta mennään vielä tähän sinun sisäiseen elämääsi. Onko se voimakkaampi tuo sinun sisäinen elämäsi kuin ulkoinen? Pitää olla kyllä jotain. No ihan jonkun tosissaan. Täytyy ihmeessä liikkua, kun ulkokuori on niin jäyhä ja sellainen. Kyllä täällä jotakin liikettä on sisällä. Sanotko se itselle vai muille? Muuten tuosta jäyhyydestä, ehkä se on sun luonto. Small talkia. Sitäkö en kuulemma osaa. No, luoja kiitos, siksi mä halusin sut tänne. Mutta sanoppa vielä tuosta jäyhyydestä se, että kuinka paljon se on luonteenpiirre, kuinka paljon se on semmoinen opittu systeemi, että kun Paavo murahtelee, niin sitten joutavan päiväiset varpusparret menee siitä. Oli ne sitten toimittajia tai ministereitä tai muita, että onko se jäyhyys ihan, ootko siis ollut tommonen kuule pienestä pitäen? Sitä pitää kysyä muilta, mutta kyllähän tässä tietenkin on aika paljon myöskin roolista kysymys, koska on ollut aina vähän niin kuin muita isompia. Mutta sehän on ja sitten on ollut urheilukapteeni ja sillä tavalla ja on tullut tätä tämmöistä ikään kuin vastuuta ja on ikään kuin odotettu, että on juuri tällainen. Ja sitten sitä rupeaa käyttäytymäänkin sillä tavalla. Mutta eikö se ole traagista? Oikeasti ei välttämättä ole. Joo, musta se on aika hirveätä, koska mä ajattelin omaa itseäni. Ei siinä mitään tragiikkaa ole. Kyllä tämä voi olla ihan mukavakin tämmöinen. Mulla jää suu auki. Tämmöinen rooli. Mulla jää suu auki. Mä nimittäin sanon itse roolista, koska mulla on semmoisen höyryäjän rooli, joka on okei luonteenpiirre, mutta sitten se on niinku tullut rooliksi. Ja kyllä se on musta aika traagista, että vaikka ihmisenä muuttuukin, niin edelleen on niinku kaikki ottaa, että milloin se nyt on se rinnuksissa ihan kiinni. Se on sulle turvapaikka.